No niin. Terve taas. Nyt mä näytän teille korttitempun, niin kuin viime videossa mä lupasinkin. Mä tarvitaan yksi vaan tämmönen korttipakka. Sitten 2 pakkaa. Se on ihan 2 korttia. Ja aletaan näyttelemään näitä kortteja tässä tähän maahan. Tai tähän pöydälle. Ja jos sulla olisi katsoja, tai jos sulla on katsoja, ja sä teet tätä korttitemppua sille, niin sitten se voi sanoa jossain vaiheessa mä en päätä itse, koska mulla ei ole mitään katsoja. Se olisi vaikka nyt tässä. Me laitetaan 1 pakka tähän päälle. Ja loppupakka päälle. Sitten me tehdään sama juttu uudestaan. Noin. Me laitetaan 1 pakka tohon uudestaan. No mä napsautan tässä päällä sormia noin. Niin mä etin ne kortit täältä. Ja sit mä otan niitten päällä olevat kortit. Näin. Ette vielä tiedä mitä nämä kortit on, mutta mä tiedän. Ja nämä kortit on kaikki kortit käännetään ympäri. Niin tässä on 4 akkaa. No nyt mä näytän miten ne teette sen. Ensin te etitte kaikki ne akat. Sitten otatte niistä 2 akkaa, laitatte 1 tähän päälle. Tässä on nyt päällä 1 akka. Ja sitten tänne alle toisen akan. Näin. Nyt täälläkin on akka. Sitten niinku näytätte silleen, että täällä ei olisi 2 akkaa tässä pöydällä. Ja sitten toista katsoisi jossain täälläkin ihan huitsin neuvostaa keskellä. Sitten vaan alatte laittelemaan näitä. Sitten tää menee tähän maahan näin. Tai tohon. Sitten sä vaan alat laittaa näitä enemmän tässä. Ja sitten tässä on sanoo, että tuossa nyt stop. Niin sitten se laittaa tähän. Ja kun täällä on tää akka, te laitatte tähän päälle. Ja sitten kerätte tämän pakan. Ja sitten teette saman homman uudestaan. Ja nyt kun täällä on akka, näin, niin te vaan jatkatte tätä. Tässä te ette näytä ihan koskaan, että täällä alla on tää akka, koska muuten ne saattaa tajuta sen. Laitatte ton tohon päälle. Ja sitten tässä vaiheessa te vaan etitte ne akat täältä, just niin täältä pakan keskeltä. Tossa on 1. Tossa on 1 akka. Ja täällä on tämä toinen akka. Näin. Sitten täällä on 1 akka. Ja tossa on toinen akka. Noin. Sitten te vaan käännätte nämä kortit tai sitten vaikka näytätte silleen niin kuin tälleen. Että siinä on 4 akkaa. Noin. Niin, nyt nähdään sitten ensi kerralla. Nyt se olisi nyt moi.